Se, kun jouduin seksuaalisen hyväksikäytön uhriksi 2 paikallisessa ruokakaupassa. Heti sen tapahtuneen jälkeen mulla oli jatkuvaa tämmöistä pahaa huono olo tai sairasolo mun vatsassa. Ja mulla alkoikin, tai silloin heti aloin kärsimään syömishäiriön kanssa. Ei sen takia, että mulla olisi jotenkin ollut mun itsekuvassa, että mulla olisi ollut jotenkin ongelmia tai vaikka mun itsekuvan kanssa, vaan ennemminkin se ajatus siitä tapahtuneesta sai mut vaan tuntea itteni tosi sairaaksi. Ja joka iltaisesta oksentelusta tuli mulle rutiini. Ja sitten myös tämän syömishäiriön lisäksi mä aloin kärsiä unettomuudesta. Mun täytyi mennä nukkumaan monta tuntia ennen mun muuta perhettä sen takia, koska mä koin, että mä pystyin ainoastaan nukahtamaan silleen, että mä kuulin ihmisten puhetta, koska se sai mut tuntemaan oloni turvalliseksi, että joku on tavallaan hereillä. Hereillä pitää vahtia niin sanotusti. Mä muistan, että mä itkin äidille, että kuinka kauan mun täytyy kärsiä syömisvaikeuksista ja unettomuudesta. Mä en lapsena kauhean pitkään viihtynyt yksin olemisesta. Mä tykkäsin enemmän leikkiä mun sisarusten kanssa, etenkin mun isosiskon kanssa. Me tykättiin tehdä paljon asioita yhdessä ja ollaan oltu parhaita ystäviä ihan siltä pienestä asti. Mun siskon kanssa me pelleiltiin ja leikittiin nukeilla ja parpeilla ja mun veljen kanssa, hänen kanssaan mä tykkäsin mennä ulos leikkimään. Yleensä mun isoveli otti mut mukaan jopa hänen kavereittensa kanssa leikkimään ja ne sitten saattoi pompottaa mua trampoliinilla tai ottaa mukaan valopiilos leikkiin. Ja mun mielestä se oli tosi hauskaa. Mun 2 pikkuveljeä, he oli tosi sulosia, mutta liian pieniä leikkikaveriksi. Ja mä myös olisin monesti lapsena halunnut mennä mun isän ja veljen mukana. He kalasti ja metsästi. Mä monesti halusin mennä mukaan, mutta yleensä he ei antanut mun tulla, koska mä olin kuulemma liian äänekäs.
Mutta me tehtiin asioita myöskin ihan koko perheenä. Meillä oli iso vene, moottorivene, jolla me mentiin monesti kesällä varsinkin, tai kesällä järvelle ja mentiin saareen sitten uimaan ja eväsretkelle ja talvisin me mentiin laskettelureissuille Lappiin. Ja joo, me tehtiin kyllä paljon yhdessä. Myös nämä kaikki on niin kultaisia muistoja, mutta yksi ihanimmista muistoista on, että aina illalla kun me mentiin nukkumaan, niin me huudettiin sängystä, että rukoilemaan, ja sitten jompikumpi vanhemmista sitten tuli meidän luokse ja hiero jalkoja ja sitten me rukoiltiin yhdessä. Ja se oli myöskin sellainen aika, niin kuin sellainen aika päivästä, jolloin me saatiin sitten myöskin keskustella paljon hengellisistä asioista. Ja mä muistan, että erityisesti mä tykkäsin kysellä kysymyksiä taivaasta ja miettiä, että millaistahan taivaassa oikein on. Eli mun lapsuus oli tosi hyvää siihen saakka, kun mä olin noin 10-vuotias. Että se trauma, mikä mulla tapahtui silloin, kun mä olin noin 10-vuotias, niin se ei oikeastaan mun niin kuin perhesiteisiin kauheasti onneksi vaikuttanut. Mutta mä oon jälkeenpäin kuullut mun vanhemmilta, että heillä oli vaikeuksia silloin hyväksyä se, että meidän turvallisessa pienessä kylässä heidän oma tyttärensä joutui sitten hyväksikäytön uhriksi. Se aika mun elämästä oikeastaan aika sumeeta. Muistan, että elämä silloin tuntui tosi pimeältä. Teiniässä varsinkin muistan, että mun oli vaikea saada samanlaista iloa ja tyydytystä mun lempiharrastuksista tai ruuista, kun esimerkiksi lapsena mä olin saanut. Mä muistan myös, kun mä olin ehkä noin 14-vuotias ja mä menin mun ystävän luokse yökylään ja koko mun kaveriporukka, me iso läjä tyttöjä, me oltiin kaikki mun yhden ystävän luona ja me naurettiin, tai siis mun ystävät nauroi ihan mahakippurassa jollekin asialle ja mun mielestä se asia oli myöskin tosi hauska, mutta mä en pystynyt nauramaan. Mä vaan pystyin tietämään, että tää oli hauska juttu, mutta mulla ei vaan tullut semmoista vatsan pohjanaurua niin kuin niillä muilla. Ja sitten mä tajusin, että mä en oikeastaan muista edellistä kertaa, kun mä oon viimeksi nauranut mahani pohjasta. Ja myös mulla oli myös paljon ahdistusta ja pelkoa tulevaisuutta ajatellen. Tai se ajatus siitä, että kohta tai pian pitäisi muuttaa pois kotoa ja niin lähteä pois lapsuuden kodista, niin se ajatus oli pelottava. Silloin heti kun tämä trauma oli tapahtunut, tai heti sen toisen kerran jälkeen, kun se tapahtui kahdesti, niin se heti sen toisen kerran jälkeen, niin
tämä mies jäi kiinni. Tämä oli siis tuntematon henkilö, kukaan meidän perheestä ei tuntenut häntä. Niin hän jäi kiinni sen toisen kerran jälkeen ja mut vietiin sitten psykologijuttu sille tapahtuneesta. Ja mä muistan, että tämä psykologi niin tietenkin kyseli kysymyksiä ja se sai jotenkin mut niin tuntea oloni vieläkin sairaammaksi. Mä en halunnut puhua asiasta. Ja sitten se kysyi se psykologi multa, että mikä olisi mun mielestä kamalin tapa kuolla. Ja sitten sanoi mulle, että kuvitellaan, että tämä mies kuolisi just sillä tavalla. Ja se sai mut tuntea oloni vieläkin kamalammaksi. Ja mä sitten sen psykologitunnin tai näkemisen jälkeen sit pyysin äidiltä ja isältä, että mun ei tarvitsisi enää mennä. Ja ei ne sitten mua tietenkään pakottanut. Ja sitten mä aloin opettelemaan, että miten tätä traumamörkköä voisi, että miten mä voisin itse sitä käsitellä. Ja mä sitten vaan opettelin puskemaan sitä mun mielestä pois ja opettelin elämään niin, että mun ei tarvitse sitä enää miettiä tai ajatella. Mä pääsin yli pahimmista syömis- ja unettomuusvaikeuksista teini-ikään mennessä, mutta sitten tuli aika, että mun piti kohdata mun suurin pelkoni ja kohdata tämä mörkö, mitä mä olin niin pitkään työntänyt pois mielestä. Tulin tietenkin ikään, että mulla alkoi olla kiinnostusta poikia kohtaan, mutta mä vihasin ihastumisen tunnetta, koska aina kun mä ihastuin, niin mulla tuli nämä samat tuntemukset, mitä silloin aikaisemmin sairas olo vatsassa. Ja se ei ollut oikeastaan ollenkaan mukava olo olla ihastunut. Ja sitten mun toisessa parisuhteessa mä saan sitten ensimmäistä kertaa ehkä kokea enemmän semmoista iloista ja onnellista, turvallista yhdessä olemista. Mutta sitten sen pahan olon ja tämän pahan olon tunteen mörkö muuttui sitten tämmöiseksi, mulla oli vaikeaa käsitellä vihan tunnetta. Ja sitten kun tämä suhde sitten jossain vaiheessa päättyi, niin mä olin tosi pettynyt. Ja sitten mulla nousi entistä enemmän tämmöistä tosi tämmöistä vahvaa vihaa sitä miestä kohtaan, joka mua oli pahoinpidellyt silloin lapsena. Koska musta tuntuu, että nämä kaikki mun tavallaan nämä mun heikkoudet parisuhteessa, niin ne oli kaikki tullut siitä traumasta tai sen trauman takia. Ja sit mä aloin syyttää tätä miestä ja niin. Musta tuntuu, että mä vihasin häntä ja että hän on pilannut mun elämän ja mä aloin kyseenalaistamaan mun mahdollisuuksia koskaan löytää elämänkumppania. Mä aloin myöskin etsimään ammattiapua mun traumaan ja mä päädyinkin sitten kristityn psykologin puoleen. Ja siellä oli ensimmäinen kerta, että joku ehdotti mulle, että mitäs jos mä antaisin anteeksi. Ja
mä sitten yhtenä viikonloppuna menin käymään takaisin mun kotona, mun perheen luona. Ja mä menin hakemaan jotain ruokakaupasta, sieltä paikallisesta ruokakaupasta. Ja mä olin siellä vihanneshyllyllä, kun mä kuulin, että joku tuli kaupan ovesta sisään. Ja mä näin, että se oli se sama mies, joka oli pahoinpidellyt mua silloin, kun mä olin 10-vuotias. Ja mä olin heti semmosessa paniikki-tilassa. Kaikki nämä vuodet, mitä oli siinä välissä, niin mä olin halunnut nähdä hänet. Mä olin halunnut nähdä, että mä voisin kostaa. Mä halusin kertoa hänelle, kuinka hän oli pilannut mun elämän. Mä halusin näyttää keskisormea tai vähintään katsoa häntä ilkeästi. Ja nyt mulla... mä oon täällä kaupassa ja mä näen, että hän tulee sieltä ovesta sisälle. Ja sitten tämmönen pieni ääni mun mielessä sanoo, että hymyile sille miehelle. Ja tää ajatus tuntui tosi oudolta ja epämiellyttävältä, niin mä uskoin, että se oli Jumalan ääni, joka puhui mulle. Mä sitten vastasin Jumalalle mun mielessä ja sanon, että mä en aio kävellä sen miehen luo ja hymyillä. Jos sä haluat, että mä hymyilen, niin sun täytyy laittaa se mies mun tielle. Ja mä tein mun ostokset ja olin kassalla ja olin sitten valmiina kävelemään ulos kaupasta, kun tää mies seisoi mun tiellä. Mä en voinut kävellä ohi häntä huomaamatta. Ja mulle oli annettu tilaisuus, että mä voin joko näyttää mun keskisormea tai hymyillä tälle miehelle. Ja just kun mä olin kävelemässä hänen ohi, niin mä nostin mun pään ja katsoin häntä ja hymyilin nopeasti. Ja mä lähdin sieltä kaupasta ja se jätti muhun niin kevyen tunteen. Musta tuntui, että iso taakka oli otettu mun harteilta pois. Mä pystyin hymyillä hänelle anteeksi annon merkiksi. Ja mä sain kokea vapautuksen siitä hänen pahasta teosta. Mun ei enää tarvinnut kostaa, mun ei enää tarvinnut antaa samalla mitalla takaisin tai tuomita tätä miestä. Kaikki tämän trauman aiheuttama paine mun harteilla oli otettu pois. Mä sain kokea, miten Jumala pystyi noin pienessä hetkessä yhden hymyn kautta ottaa multa suurimman painon pois mun harteilta. Ja mä tiesin, että tää oli alku uudelle elämälle ja alku vapaudelle. Sain ymmärtää, että koska Jumala on antanut mulle anteeksi, niin mäkin voin antaa anteeksi muille. Ja anteeksiannosta mä saan lahjaksi vapauden ja rauhan. Ja Australiassa ollessa mä myöskin tapasin mun aviomiehen. Ja mulla ei koskaan ollut sellaista rauhaa mun parisuhteesta ja tulevaisuudesta kuin silloin, kun mä tapasin mun aviomieheni. Koska kaikki mun huolet oli nyt Jeesuksen huolia. Eikä mulla myöskään ollut yhtä radikaaleja vaikeuksia kuin silloin nuorempana parisuhteissa.
tuntunut, että elämässä ei ole kyse pisteiden pitämisestä tai siitä, että annettaisiin takaisin samalla mitalla. Mulla ja mun miehellä on semmoinen kilpailu, että kun meillä on erimielisyyksiä, niin se, kumpi tulee pyytämään anteeksi ensin, niin voittaa. Ja Jeesus myöskin antaa meille esimerkin ristillä anteeksi antamisesta. Jeesuksen, ne, jotka ristiinnaulitsi hänet, niin he ei koskaan pyytäneet Jeesukselta anteeksi, mutta Jeesus oli jo antanut heille anteeksi siitä huolimatta. Ja hän pyytää tätä samaa meiltä, että mekin voitaisiin antaa anteeksi ihmisillä, vaikka me ei koskaan edes saataisi anteeksi pyyntöä. Jumala on mun koko elämä. Ilman Jumalaa mä putoan kiskoilta kyllä hyvin nopeasti. Se, että mä oon tässä tänään ja että mä tein sen 180 astetta muutoksen, niin kaikki kunnia siitä kuuluu Jumalalle ja mä oon hänelle kiitollinen siitä. Mä en olisi tässä ilman häntä. Musta tuntuu, että elämä ei voisi tästä paremmaksi oikeastaan muuttua. Mun elämä on antoisaa, rikasta, täynnä seikkailuja, rauhaa ja rakkautta. Mä oon onnellinen. Mulla on maailman paras aviomies. Hänen kanssaan mä koen olevani rakastettu ja turvassa. Saan myöskin tehdä yhteistyötä maailman luojan kanssa. Hän on muuttanut mun traumani siunaukseksi ja mä saan olla elävänä todistajana hänen voimastaan, mikä on suurin etuoikeus.